Kyllähän se tuo ylämäkeen luistelu sujuu, mutta mitäs Maija sitten tehdään, kun mennään alaspäin ja pitäisi jarruttaa? Sääntö numero 1. Älä vie sauvan piikkejä eteenpäin tai jäykistä ylävartaloa. Sauvat aina taaksepäin, jousta polvista. Ja tasapainoa voi hakea hyvin vaikka vähän levittämällä käsiä aukaisemalla. Sä voit jarruttaa auraten yhdellä suksella tai kahdella suksella. Tai mennä ihan sivujarrutukseen, kantilleen, sukset vierekkäin. Käydään harjoittelemassa. Yes. No entäpä sitten se mahdollinen kaatuminen? No, mieluummin peppu edellä kuin että suoraa käsi edellä maahan. Ja nouse ripeästi ylös, mutta ei hätäillen. Niin silloin et jää muiden jalkoihin. Mutta aina takaa tulevan velvollisuus on väistää. Näytätkö vielä oikeaoppisen laskuasennon? Sauvat kainaloon, paino molemmalle jalalle. Kyynärpäät polviin ja katse eteenpäin. Tällainen muna-asento.